Moi! Nyt mä ajattelin tehdä tämän kaninpäivän videon ja luppaan tuolla. Luppaan nyt vapaana. Se on jalottelemassa täällä ja Peppi on omassa häkissä. Eli Pepin häkki näyttää tämmöseltä. Ja tuolla on luppa. Luppan kääpi on luppa uros. Ja sitten Peppi, mikä tuolla on, se on naaras. Ja näitä molempia on leikattu, joten mä aina vuorottelen niitä. Ja mä en pitkästä aikaa tehty minun kanavalle videoa, koska mä en ole kärinnyt, kun on ollut, kun Peppi on tullut, se on vaihaa 9 viikkoa vaan, että se ei ole kauhean vanhakaan. Et sitten joulukuussa meille tulee vissiin, tai siis Luppa ja Peppi astutetaan, niin sitten meille tulee vissiin kaninpoikasia, niin. Mutta en lupaa vielä mitään tuleeko, mutta mennään katsoa, että minkälainen oikein tästä tulee. Ja muuten tiedotusta, mulle on tulossa Q&A Peppiin liittyen, joten let's go, ja Luppaan liittyen, eli tuohon ja tuohon. Eli mennään katsomaan, millainen tästä tulee. Eli mä oon laittanut aamuruuat kaneille, ja sitten mä en ole vielä vaihtanut vesiä, mutta mä vaihdan ne kohta. Ja mä oon vähän siivoskelemaan häkkejä ja sun muuta. Tavataan sitten, kun mä oon siivonut häki tai Pepin häki, niin tavataan sitten uudestaan. Sori, jos tässä tulee tosi tämmönen outo, koska mä en siellä vielä osaa silläkään kunnolla vielä kuvailla, mutta nähdään, kun olen siellä Pepin häki. Let's go. No niin, nyt mä sain näitä Pepin häkiä jotenkuten siivattua ja tälleen. Ja Lupalla on kiima-aika, mutta se ei ymmärrä, että Peppi on niin nuori, että se ei pysty vielä saman poikasia. Kyllä se pystyy tulla raskaaksi tälleen, mutta se ei nyt, Lupa ei nyt vaan ymmärrä, että et nyt ei vielä. Mutta sitten vissiin joulukuussa noin ostutetaan jo. Tälleen sitten voin tehdä Pepin tiineyspäiväkirjaa. Ja sori, mä en pysty kauheasti editoimaan, koska mä en osaa vielä sille editoida. Mutta tälleen, ja voin vielä nopeastaan tehdä tämän Pepin häkkien esittelyvideon. Eli tää on täällä perinteistä, mä oon lukkattu nyt meidän ajaksi alkaa. Tää on tehty peruskomppareista ja laitettu näitä, mitä nää on noita, nippusiteitä. Eli aloitetaan. Tuolla on vessalaatikko, missä on salamalehtiä ja tuolla valkoisia, ne on noita papanoita, mitkä on vähän, mä en tiedä mitä niissä on. Toi valkoinen lääkki on pissaa, heinäteline, missä on heinää. Tuolla on sit tommonen homma, mä en itsekään. Siinä on konit, matto, toinen keppi, sitten vesäperirulla, juomapullo, ruokailupiste, tämmönen laatikko, missä on heinää, missä Pyppi tykkää tosi paljon, sekä tuolla ylhäällä, missä on toinen keppi. Tää ei oo silleen, että mä tykkään pitää kanen häki tosi yksinkertaisena ja tällä, että ne pystyy helpommin siivomaan. Mutta kyllä Pepin häkkiin tulee kyllä vähän muutosta sitten. Ja mä en oo silleen hirveä. Silleen, miten, että mä niinkö, kyllä mä silleen sisustelen, tykkään sisustaa kanin häkkiä, mutta niin, mutta mä oon antanut koneelle jo ruuat ja mä nyt ei oo ulkoaitaustakaan, kun tää on periaatteessa niiden ulkoaitaus, mutta kun niitä ei pysty pitää samassa, kun luppa ei vielä leikattu, niin ja tää siis on pyhe jo tälleen, mutta nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!